anna aivoillesi aikaa keskittymiseen. Aivot tarvii aikaa keskittymiselle. Kaikenlaiset merkkiäänet, ne haittaa keskittymistä. Niin, ja pelkästään se puhelimen läsnäolo siinä näkökentässä häiritsee. Ja on itse asiassa tutkittu, että työtehtävä tai työkalu voi vaihtua jopa 3 minuutin välein. Se on tosi usein. Ja semmoinen keskeytyksen jälkeen siihen tehtävään takaisin orientoituminen, niin se voi viedä jopa 20 minuuttia. Ja kun tästä karkeasti laskee, niin 40 tunnin työviikosta tehokasta työaikaa voi olla vain 12,5 tuntia. Miten keskittymistä voisi parantaa? Niin, voisi ottaa tavoitteeksi, että edes 1 tunnin päivästä keskittyisi. Niin, että laittaisi ne häiriötekijät ihan tietoisesti pois tunnin ajaksi. Ja myös pistää niin kalenterit kuin muutkin ihmiset itsellensä ylös, että et ole tavoitettavissa tai sua ei voi keskeyttää. Otat sellaisen työtilan esimerkiksi. Niin, semmoiseen hetken voisi itselle sijoittaa sen vaativamman ajatustyön. Mm-hmm. Semmoiset isommat kokonaisuudet, kun täytyy pystyä keskittymään. No entä sitten se viestitulvan hallitseminen? Kaikki piippaa vuorotellen. Niin, no sitä voisi myös yrittää tietoisesti vähentää niin, että sulla on sitä keskeytyksetöntä aikaa työpäivässä, edes pieni osa. Mm. Ja tärkeää on myös, että ne viestit katsotaan silloin, kun on aikaa vastata niihin. Muuten käytetään tuplatyöaikaa, kun ensiksi ne viestit katsotaan ja sitten ne luetaan uudelleen, kun niihin vastataan. Eli ne viestit avataan myös silloin, kun on aikaa vastata niihin. Joo, ja tehdään semmoinen tietty rajattu määrä kertoja, tai tarkistetaan ne viestikanavat, erilaiset sähköpostit ja muut, niin vaan tietty määrä päivästä. Tiettynä aikana päivästä, esimerkiksi aamulla tai iltapäivällä. Merkkiääne pois päältä, niin ettei niitä tule aina vilkastua, kun sinne jotain kilahtaa. Tietyt hetket, kun rauhoitat sen. Taas sen keskittymisesi siihen.